Joo. Päivää vaan itse kullekin. Miksikä me on nyt täällä? Täällä näin. Niin. Mä ostin tämmösen Fiatin. Ja katsotaanpa vähän minkälainen tämä on ja mitä tästä olisi niinku opittavaa ja niin poispäin. Ja eikä että se muuta, otapa kokkele lähteekö tämä ikäänäkin käyntiin. Ja tuolta sitten on kylmäkäynnys, painetaan sitä. Pitäis hehkuttaa. Polttoainemittari, just lisäsin polttoainetta vähän, niin polttoainemittarikin näyttäisi toimivan. Ja kokkeilepa sitten. Näin, sehän lähti kääntöön. Näin, vähän tämä on likainen ja sillä lailla, mutta niin. Eipä kai siinä muu. Suunnilleen kaikki näyttää niinku pellailevan. Se kokkeli tuo kauhan. Aika ylöshän se nostaa. Joo. Ei kai siinä. Pannapa ovi kiinni ja käydäänpä vähän ajamassa. Yksi kivi siirrettiin sama.
Mutta joo, jos muuten katsellaan vähän viijuttia, niin onhan tämä tietenkin vähän nähnyt kaiken näköistä aikaa ja edellinen omistaja on niinku toinen omistaja tälle. Niin onhan tässä nyt tietenkin sillä lailla tätä historiahavinaakin aikaista paljostakin. Ja tota, niin. Pitäis tietenkin sitten kahtoa vähän, että mikä täällä on meini. Hämääkin seitte jo ainakin julmettu määrä. Aijerit on vähän tiukilla. Eli tuossahan se on hydrauliikkapumppu ja tehostimen pumppu. Ja muutahan tämä näyttää suhteellisen kuivalle tämä moottoritilaakin. Ei tämä ole niin ollenkaan hulluman näköinen. Öljytikkua menisin kattoon, mutta misähän se lienee jo. Öljyvaihothan tähän pitäisi alkaa sitten tekemään ja tuota, muutenkin huolot vaihtaa suodattimet ja öljyt ja niin poispäin. Öljyt on kyllä aika harmajan näköistä. Katsotaan mikä ylläri täällä. Jaa, paisari on hajaa. Noniin. Joo, jostakin lueskelin, että Pininfarina on Ferrarin ollut niinku semmonen luottosuunnittelija jossakin. Mutta tällä kertaa niin nyt vähän tsekaattiin tätä ja sitten tota, kokeiltiin, että se toimii ja liikkuu. Ja kallishan se ei ollut, mutta ei tämä kuntokaan nyt ole niin aivan täydellinen. Mutta ei siinä. Kyllä tällä lähdetään liikkeelle ja katsotaanpa minkälainen entisöimään tätä ei aleta, mutta fiksataan nyt sen verran, että tota, sillä nämä mökin hommat voi tehdä ja siitäpä se lähtee sitten. Eli tällä videolla on ollut tarkoitus muuta kuin vähän tutustauttaan tähän, että mitä tuli ostettua ja vähän semmoisia ensifiiliksi käytiin kokkeille, että se pelaa ja siinäpä ne oikeastaan. Aletaan sitten tota tässä syssyn päälle miettii vähän, että tota, ainakin pesutuokio tälle pitää pitää. Tää on hemmetin likainen näkyy olevan paikan puolen, sammaleita kasvaa siellä täällä. Niin otetaan painepesurimukko ja pesaastaan tämä. Ja moottoriöli oli harmahtavaa, sä tiedät kuinka lie vanhaa. Niin vaihdetaan uudet moottoriöljyt, katsotaan sitten näitä muita öljyjä. Sitten varmaan ensi keväänä ja tuo hydrauliikkaöljyn pinta pitää sekaata, mutta jos tiedätte näistä, että jos missä olisi huoltokirjoja, huoltomanuaaleja, niin mä olisin kiinnostunut. Ja muista osista mä en vielä osaa sanoa, että tarvinko mä mitään ja mitä mä tarvin. Mutta tota, katsotaan, saapii tänne, mikä tämä nyt toi kommenttikenttään kommentoi, että mistä löytyy kaikkia ja semmoista. Niin, nosta ulos vielä tota hydrauliikasta, niin se näyttää, että siellä olisi kaksi toimista. Ja muutenhan tämä niin kohtuu kuivalle kyllä näytti. Niin. Kaikkea tämmöistä, mitä nyt sen mieleen juolahtella. Mutta ei mitään, niin mennäänpä tältä ja pannaan tähän videon loppuun vielä pikkupätkä niin yhdestä toisesta laitteesta, mikä on tässä tulossa sitten jossakin vaiheessa, niin esittelyvideo kanssa. En tiedä ehtiikö tälle syksylle, koska
alkaa olla niin märkä ja ei tuo heinä enää kasva. Niin. Mutta pannaan siihen pikku ajelupätkä tähän. Ja ei mitään, kiitoksia, katsoit videon ja palataanpa taas asiaan.